Sitten sekoitetaan. No niin, mulla on 3 sekoittaussoftaa päällä. Haluatko se 3 käyttää mukaan? Joo. Jos 1 softa klässää, niin ei haittaa. Mulla on 2 lisää. Haluatko se 3 Joo! Tule! Meillä on Juu, jolla ei oo niin nässyttyjä. Invattu. Panna seli. Mä oon painanut molemmilla. No niin, mä muuten kuvaan. Moi, mä oon Fese, ja tänään pelataan live-eventti, koska no. Niin naurattaa se, että mulla on 2 käyttäjää. Onks muuten Onko sä muuten vielä kaikki leimannut siihen Chervoletten sen tiikan? Onks mulla millään ääniä päällä? Ei sillä ole väliä. Aloitetaan uudestaan. Retake. Jaa myös järjestelmä audio. Eiku ei se haittaa, jos ei jaa. Sä huolehditte liikaa. Ei se haittaa, vaikka ei oo järjestelmä audioita. Kuva vaan mikin-audiot, niin kaikki hyvin. Mut tänään pelataan live-eventti. Tässä on teille hieno kunnolta. Tää on nopea tapa saada copyright-strike. Joo, mitä sä me saadaan se? Hey, game found. Juu, noin. Arvo mikä on vielä nolla. Lähetetäänkö Lethal Labsiin? Arvo mikä on nopein No. tapa saada copyright. No. Miten? Tää loppi. No, mä sanoisin, että lähdetään Lethal Labsin vieressä. Ui ne. Alas jäävät näppät. Eli lähdetään tänne. Enkä toksisi mun sähköposti just äsken uuden. Hei! Just äsken toksisi. Surffauksella tää on vähän ongelma. No mennään Lethal Labsiin. Mut ehkä toksisi mun sähköposti taas. Mä oon tänään kuvannut 2 videoa. Molemmissa mä oon doksannut mun sähköposti. Sä oot pro. Muukin. Siis ja mun nimen. Mun kakkoskäyttäjä voi grafiikoita. Ja myöskin mun nimenkin. No, ehkä mun pitäis vähän käydä editoimassa tää video. Vähän. Joo, mut se on jo liian myöhäistä. Miten niin? Mä pitää katsoa veiviä ja hängää temmi. Ouch. Mitä? Kato kummalla puolella kaattaa. Ihan hyvällä. No nyt pitää vaan päästä mahdollisimman korkealle, eli hängätään tässä hetki. Ja sitten kun on 3 sekkaa, niin mennään mahdollisimman ylös. Me noudataan se, että 1 kenties. Ja heti glaidaamaan. Mikä olisi hyvä videon nimen idea? Katsotaanko Lissa musta pallo ampuu oranssin laserin 3 palasta päin. Hyvä idea! Haluatko vertailua nimiä? Joo, totta kai. Mä oon 3 nimeä. Okay. Eiks vois olla, että Fortnite Suomi pelataan live-event? Joo, vähän tylsä, mä tiedän, mut silti. Onko se semmoinen efektive niin, että ihmiset, jotka on hyvin Minuutin päästä alkaa. Ai, se ampuu jo sitä. No. Se on ampunut jo varmaan puoli tuntia enemmän. Okei. Mä jään tänne vuorelle, näkee paremmin. Ai, mä hommaan vaikka asetta nopea. Puolusta minua. Niin mä teen uutisia täällä, okei. Mä oon tulossa. Muista, mä oon herra uutiset. Meni mun jalat louvaa. Ignoraa. Ja jos ei muuta, niin se voi tulla mun huoneeseen, jos se kuolee. No, kun sitten katsojat, mun 2 katsojaa ei tule näkemään. Sä tulet spektaan sit mun kanssa. Joo, eikö totta niin jo? Kyllä mun 2 katsojaa siinä tapauksessa näkee. Mä otan sitten Outsplash ihan vapaa. Se lähestyy.
Ja missä on tämä? No niin. Se ampuu. Se ampuu. Wow. Mulla on 2 näyttöä vierekkäin. Ali Säppeling, miksi se ampuu? Pahemmin. Ujui. Lopus se nousee. Ehkä vetää itteni pois tästä edestä. Wow. Oho, se sammu. Se ampuu 3. Ota vähän lähemmäksi. Sitten se sammui nytkin. Se kaatui kellattua. Ups, se säjähti. Ja Zero Pointti tekee hauskuksia. Mihin se säjähti? Ei, siis mikä näytti? Miksi Zero Point säjähti ja se tuli jotenkin otia Sitä ammuttiin laserilla. Se laseri on syy, miksi se räjähti. Jos sä kulkisit nyt noihin paikkoihin, mihin nää ihme realityten Mä en tiedä, onko nää friendly. kuljettaa, niin sit sä näkisit jotain hauskaa. No ei, ne on friendly. Mä voisin mennä kattoo yhtä näistä realityten. Ei ota tuu mukaan. Onko se lähellä? Mä tiedän. Siis niitä on muutama joo, niin se näkyy Zero Pointin palassa. Mä näen tuon yhden. Se on saattaa lähintä pinkkiä. Mä tuun vähän tässä. Menee aavikolle. Aavikon ja metsän välillä. Mennään bensikselle haetaan auto. Häh? Bensikselle hakemaan auto. Tarvitaan sitä mukaan semmoista. Miksi mun ilmapallo poksahti? Ja tämän jälkeenhän meillä oli suunnitelma. Joo. Tosi hyvä semmonen. Siis Mihin toi me vie? mennään tuohon siltoja yhteen mun just Se äsken muutväni tekemään joko on sulkeeseen suljettu. Se muutväni joko on suljettu maahan. Miksi mun lava oikeesti näin tasasti? koska sun kuuluu lataa. Eli mä oon tulossa. Mihin toi vie? Se vie tuonne metsään. Mihin metsään? Täällä on metsä. Joo, Mistä lähtien? aina. Keskellä aavikko metsä. Se on teknisesti aavikon vieressä. Muistaakseni jonkun mökin viereen. Mun teknisesti. Sillalla. Mökin viereen. Shockwave. Joo, Ei tullut shockwave. mökin viereen. Joo, mä hyppään. Muistaakseni. Hyppäsin Nyt kauan. tässä. Oota mua. Mitä muuten meidän... miten se on vielä elossa? Miten Jotskunen on elossa? Ja siellä näkyy. Että Mä oon tulossa. Mitä wow. What? Mikä jätki tässä on? Mä entä sillä stealth flashin? Ota koppi. Mikä jätki tässä on? Vastaa. sen sisällä näkyy Zero Pointin palanen. Mene kauemmas. Enpä jäädä. Siellä näkyy toinen paikka. Katsotaan näihin revoihin. Mä en nyt selkeä vaikea. Eikö reboot-väneissä voi revaivaa itseänsä? What? Tuossa näkyy ihan eri saari. Mitä minä? Joo. Nyt pitäisi nopeasti voittaa tää matsi. Joo, me Joo. menetettiin jo yksi. Mä lähetän sut siihen, heippa. Mä sitä voittaa tän nyt. Oletko sä voittanut tälle siis? On. Eikö se oo se popcorn laitettu? Joo. Ja kuolin. No. Tuolla oli kruunu. Mistä lähtien? Mä oon hakemassa sut rebootiin kohta. Ei hätä, se on toisen muuta. Hetki, toi ei ollut aito auto, se oli vaan mäsä. Mä täällä jossakin kalliolla rebuuta, niin mut voikaan sitä ajaa. Hei, Holy legendary. se on Legendary. Nice. Mutta nyt mä saan koneen, joka pystyy pyörittämään postiin. Mä en varmaan ikinä tulisi
saamaan. Mut mua ei kiinnosta mun kännykkää. Kun sä enkä Aaltosta ikinä. mä ajattelin hylätä mun kännykkää ja alkaa käyttää näppän puhetta. Oliko se knokki? Nois. Arvaa mitä mulla on. Heti pitää alkaa svettailemaan. Tai 1v3. No niin tyhmä. No, mä näytän pistooli. No mä näytän shotgunilla nyt kun Haluatko sä, että mä autan sua? mikään ei toimi nyt kun haluis niiden No, ota sinäkin shotgunista. Ota pistoolista sitten. Miksi mikään ei toimi? Koska tilanne. Päästä tappaa ne. Ei, ne ei kuole. Stealth splasher. Mä muuten muistan minä päivänä pitää mennä, jos me halutaan ilmanen harmaa pistooli. Ilmanen harmaa pistooli. Mun sivukäyttäjälle. Joo. Mitä varten muuten me yritetään voittaa tää? Ja koko ajan olinkin menossa. En mä tiedä. En mä tiedä, tuleeko sitten hyvää kontenttia, paitsi jos mä sakekuittaa, kun me ollaan top 2. Sitten tulee hyvää kontenttia, mutta en tiedä muuten. No paitsi jos mä nyt julkaisin se versio, jonka on kuvattu Avesomessa Screensekoisteluna, niin sitten tulee kyllä hyvää kontenttia. Ja sitten vielä kun tää GeForce lagaa niin paljon. Raske kuulosti, diskeroi ohjeeksi vai saadaan hyvin. Joo, sitä ei voi vaan tehdä. Ei voi sitä. Ei edes single player. Ei saa ihan mun reboot-kartin vieressä. Mun varmaan pitää reboottaa se. Eiku mun hetki mitään. Onko sä Timputmanin lähellä? Periaatteessa mä olin käynnissä. Välissä. Wow, mun rebootti progressi. Ja tätä meillä on bottivastustaja. Mitä? Tätä meillä on bottivastustaja. Luuletko sä niin? Joo, totta kai mä luulen niin. Miksi meidän luulis niin? Ihan botteja. Sanoitko sä, että mun pitää pelata? Ihan botteja. Kortti. Se näytäkin ihan boteilta. Haluatko sä pelaa mun sivukäyttäjällä? Et sä voi. En mä yksin tuossa. Mä oon mun näytön ääressä. 50 minä. Jes, mä onnistuin tuoksamaan uuden. Ui. Mä oon tän videon aikana kahdesti. Etinen nyyttä oo. Mä oon kukaan tän videon aikana kahdesti tuoksanut sen sähköpostin. Sinä. Tiedän. Se ei ole vaikeeta tehdä niin, mutta yksi aina hakemusten muutkaan. Olis sitten riiputtaa sit mun toisen käyttäjällä, niin on sitä ei moteta. Joo. Kuulostaa hyvältä. Miksi sulla on legeluutit? Ei siitä täy välittää. Joo. Joo. Se oli aika tylsä live-eventti kyllä. Ei tytty, se oli mini-live. Niin on tulee Se iso. on niinku varmaan seuraavassa seasonin jälkeen. Se on niinku, tiedätkö, muistatko kun Ninja näki Googlen? Se on niinku sen kokoinen video. Help. Niin, help. Niin nyt peli toimiminen. Hei, mulla on hasmaa pistää, mä voitan tän pelin tällä hasmalla pistolla, ei millään muulla aseella. Nice. Mutta se ei tykkää tuonta siitä, mitä ne achievementit nyt on. Ei yksinkertaisesti olemassa. No, hasmaa pisla haaste. Ei kuulosta hyvältä videolta. En mä tiedä, jos mä oikeesti vetä yhtään hasmaa. En mä oikeesti vetä. Mä oon jo saanut 3 Mä en tappoa. kyllä jaksa käyttää. Ei mä oon saanut 3 tappoa ilman hasmaata pistola. Mä Pistoolia. oon saanut 3 Oletko tappoa. sä lokenut pistoolin? Joo. Mun merkki on sanottu. Mulle on merkki. Vai ei siinä pelaaja. Ei oo näin. Headshot tappoinen, että me on 20 metriä. Mitä mä oikein säädän? Paskaohjaan toimi. Mikä mun ohjaimessa on? Minä oon ihan potteja. Ohjain. Mä sain tapon. Ohjaimessa ei... Äsken mulla ei toiminut mikään ohjaimen nappi. Ai ja muuten tää on se lokenut pistooli. Siis mulla ei mennyt toimi ohjaimen mikään nappi.
Lege loppunuupi. Tuostako hyvältä? Ota äkkiä nopeasti sieltä. Mun pitää tulla nopea alue. Mulla on questit olet, No siis mullakin on, mutta mä kiinni. Ei se oo pistooli. Se on AR. Loppunuupa AR. Mille level on? 86. Mun pitää tulla sivukäyttöön vähän lähemmässä alueella. Juu, mä lähden vähän nyt tappelemaan. Tällä loppun AS:llä. Loppunuupa AR. Niin just niin. Mikä maailmanlainen paikka täällä? Ignoraa se, että mun sivukäyttö on vieläkin hengissä. Minä ignoraankin, on ignorannut koko pelin. Mun piti vähän liikuttaa sitä. Puska! I have a bush. George Bush. Tyyppi. Mun sivukäyttäjä saattaa lähteä kesken peliin. Tai limited check. Mitä luulit sä, että mä en pelaisi? Pilvessä. Luuletko, että mä en pelaisi pilvessä? Luuletko, että mä käytä pilve? Luuletko, että mä käytä pilve? Oho, nyt on vähän väärin. Mitä laittaa muuta? Vähän vielä. Onna nopeammin. Onko se niin, että sä täytyy tulla pistoolaa? No. Sitten mä käytän kultaista AR. Kultaista skaria. Eikö se ole paljon parempi? Mulla on loppunut pistooli, eikö se ole paljon? Mistä nokattu jätkä? Mä tapaan jätkä. Eikö nokattu jätkä? Tin! Älä nyt Anteeksi, mun pitää hetken puhua mun managerin kanssa. Älä vihoopeta. Managerin kanssa? Sun manageri? Ei mitään, on vaan 7 pelaa enää jäljellä. Ai, yksi niistä on tulossa leikkiin, mutta hei. Hei ystävä. Oi, yksi tappaa mut, mä oon Tin. Mä tapoin yhden. Mä oon Tin. Tyyppi. Seput väniin ajamaan. Mä ajan seput vänillä. Ups, mä en enää aja. Miten mä pääsen seput väniin? Mä oon seput vänissä. Ei mun seputkasti on seput vänin sisällä. Kuulostaa hyvältä. Mun ehkä pitää varastaa. Seput vänin sisällä. Pitääkö mun varastaa sen? Joo, ja seputtasi samalla vänillä vaikka sulla saa. Anteeksi, mun pitää laittaa puska päälle, sitten ottaa On enää 3 pelaajaa jäljellä. Nyt seputtaa vaan mun. Onko se vastustaja Tim? Ei oo. Älä ammustelitte sinne. Brother, what do you mean this is a movable reboot one? Mitä et se on muuta? Käytä shotgunia! En. Shotgun! Mä tosin 2 on. Seputtaa mut. Vai otapa sen. Että mitä tehtiin sille niin? Joo. Jotain kysyä. Kyllä seputtaa mut nytte. Ei tarvitse. Mä sain just kruunuvoiton tästä. Noniin. Kiitti katsojat, kun katsoitte tätä hyvää Hei, videoa. meillä on vielä yksi asia. Se tosin lobbyyn. Hei, hieno sossu. Ajatellaan, että mä oikeesti voitin tolleen. Padam. Mä en tiedä, tulee tästä yhtään katselukestää, kun mä oon mennyt paljon huonompi kuin viime video. Mitä sä meni? Ei olisi nyt päästä top 2, eikä pääsi olla hakea. Tarviiko se rakentamista joka video? Mulla ei edes oo aikoja Oota. videossa. Siinä. Nyt ei kutsu tää tyyppi. Siltoja poltetaan, sai 4 katselukertaa jo. Tyyppi. Muistakaa kielenkäytöllä on 2 siltoja polttaa, niin silloin jopa 4 katselukertaa. Tyyppi, invaa mun tyyppi. Ei tätä mun videoiden nimet. Tulossako teillä?
Ei tuu Vai videoida. oot kreatiivinen? Eikö se oo ite? En. Koska mä voin. Mut siis mun videoiden nimet on näin hyviä. Siis muistakaa kielenkäyttö, jos on 2 katsoo oikeastaan siltoja polttaus on jopa 4. Okei. Se on aika painaa ready. Haluatteko nähdä me siltoja poltetaan? Mä sanoin sun on aika painaa ready. Eikö mä näytä teille siltoja poltetaan? Ei kun sä haluut nyt et painaa readyä. Okei, mä painan ready. Sitten mä voin mennä polttaa siltoja. Oikeesti. Sit ostamaan V-bukseen. Bra. Ja sitten pitää mennä Survival Island Empty Survival Island Case. Vettään äänellä, mutta tuon omalla pasas. Sit sun pitää etsiä sammakkopatsaat. Leikkimitään kaivon siitä. Joo, onko se? Missä on suihkuvalilla? Katso. Avit Games. Ja mennään siis. Goodbye. Starttaako peli? Onko sä ne loput kammat päälle? Joo. Starttaapa peli. Meidän pitää ottaa toi hetki, että mun Itse asiassa. Miksi täällä on linnoja? ne on siltoja. Linnoja. Ne on siltoja. Starttaa peli. Starttaa peli. No pitää ottaa hetki, että mun lakinen homma suostuu. Sitten Miksi sä katsot G-bosseen? mä en oo käyttämässä G-boysia. Oli polttaako me niitä siltaa? Toi vuori, missä on vettä. Niin. Siellä on sammakkopatsaita. Niin. Niissä sammakkopatsaissa on niin hauskoja tuliaseita. Missä? Mä löysin vettä. Noissa sammakkopatsaissa. Mä vastaan nämä kaikki itselleen. Ei sulla oo ilmitilaa. Joka sit takaisin katsoa. Leslon. Lähdetää mun pelit viikkoa. No niin, lähdetäänkö työhön siltoja? Siltoja. Ai, Mikä silta oli sekana? Nää linnan sillat, koska mä vihaan näitä. joo, mä oon... Mä ette katso. Mä suosittelen käyttää näitä. Leeseen. Joo. Me saattaa oikeesti tuhoa kivisiltoja. Mutta kyllä tästä on hyvä. Oikeesti näin. Nyt mulla on... Ongelma siinä, että mä en tehnyt laittaa niin kunnolla. Mä itse nyt 6 mitään. No niin, mä oon valmis. Ja mulla on 2 boviikin. Älä tuo niitä siltoja ilman mua. Sitten mä vaan snaippaan siltoja, siinä on ero, mä lupaan. Mitä siltoja sä nyt snaippaa? Noita kivisiltoja, mitä sä vitaat yli kaiken. Entäs nyt tuo ison kuvan, kun se kuutiolla se alla näyttää olevan. Ei, ne tuhoa. Kysyn. Hyvää syntymäpäivää, mä poltan tän silloin. Älä vielä ilman mua, mä en näe. Sä oot liian kaukana. Tää on mun kontentti. Moi, kiinnostaa. Miten pääsin niin pitkälle niin nopeasti? On vaan niin pro. Mä tuon tän silloin. On tulessa. Onko? Oh. Joo. En mä se ole tuhoutunut siihen, että se oli ilmassa. Mä oon tuomatta puusilta nyt. Kyllä. Fire grenade. Ehdottomasti Tragic Grenade. Tää fire. Häh? Sanoinko mä Tragic? Joo, koska fire. En mä Tragic, se joku Flame-niminen tyyppi Tragic. Fire grenade. Mä en tiedä, mitä tässä Niko edes tekee. Eikö tää ole klimaattinen päätös tohon eventtiin? Joo. Aletaan polttamaan siltoja. Takan sitten shotgun. Jos pelkästään 5 tuntia. Aha.
luvut. merkittiin. Miks mut mä? Sulla on huonompi versio. Mitä? Mulla on ilotulinen versio. Mulla ei. Sitä minäkin. Miksi sulla on huonompi versio? Mä haluan ottaa siltoja. Pala. Se on missään. Mä en selvisi missä vaan kuvittelussa. Ei tuolla on tommonen, tiedätkö mikä paikka on kaikkien lemppari? No. Sen nimi on Coral Castle. No joo. No, älä vielä tuho sitä. Okei. Muistaakseni täällä on Easter egg. Niin. Miten se sammuu? No, nyt mä voin kouluttaa sitä. Älä mua Joo. Joo. Onko se siellä sisällä? Aha! Onhan he laittaa kiinni inventory heti. Ei tässä olla väärä. Se on tuhottu. Arvaa mitä. Kiitti Firefly. Täällä on kolmannen järven luona. Siellä on semmoinen perusautotiesilta, mitä Suomessakin on. Olis mä tuottaa massiivisen sillan? Hyvä. Tuu mun kaveriksi. Äläkä vaan Sä tapoit muut. Vahingossa. Brother, it was a shotgun. Not an axe. Ei ollut shotgun. Ei mulla budjetti shotgun. Laja! Mitä? Älä oo. Aille. Näkyykö sitä? Oma on käytetä sitä, koska shotgun on. On vähän hauska juttu. Eli pidä toi iso ketun pää tuolla. Mä lopetan tätä videon nyt heippa. Aa.